sitä ei oikein pystytä sanomaan. Täällä Tukholmassa on yli 200 lasta saanut tämän diagnoosin lastenlääkäreiltä, ja on kaikki edellinen perheen lapsilaiset ovat saaneet myös. Jälkeen ampumisesta epäilty on otettu kiinni, mutta teon motiivista ei ole tietoa.
ilman lännestä ja lounasta hyvinkin lämmintä ilmassa. Päivä on taas enimmäkseen poutaisia ja aurinkoisia ja sateisia hyvin vähin. Päivät on kyllä näin tuulisen ikä. Tuo tähän alkamaan kesää. Tänään vietetään pääosin kultapäivän. Suomen yhtä on liikkeellä. Lämpi ja viitava ja on liikkeellä. Siis on tunnistamaan itäisessä ja on liikkeellä. Näin mielessä aamussa tuntiin olevan päivän pakkeellisen kielläkin. Uuden päivän on laajan hyvinkin aurinkoinen ja on liikkeellä. Kevätpäivä lähtee koko ajan hankalta ja paremmin menee 10 asteeseen. Ja yleisissä on saadaan keskiä ylemmästä väillä. Idässä on meidän tutkimuksen mukaan. Sitten uusia asiakasryhmiä on tuolla työstämässä ja aloitteessa.
Sitten vähän helpottomiakin. Sanoin, että apua on tarjolla, mutta tämä tutkimus paljasti, että kriisi jakoi sosiaalipalvelujen asiakkaat kahteen kastiin. Mitä se tarkoittaa ja miksi näin jää? No, oikeastaan tämä tarkoittaa sitä, että tämä kastileiriä tulee siitä, että osa palvelujen tarpeesta olevista ei hyötynyt näistä uusista palvelumuodoista, mitä koronavuoden aikana saatiin kehitettyä etä- ja digipalveluita. Osa sitten taas osaa sukkuloida netissä tosi harjaantuneesti ja löytää nämä lomakkeet ja sähköisen avun muodot erittäin näppärästi. Jopa meillä